Hello, Reija, hima hommat. Tänään mä konmaritan mun kaikki vaatteet. Ainakin toivottavasti, toivon mukaan. Mä yritän parhaani. Mun muutto tapahtuu tasan viikon päästä. Mä en oo tehnyt mitään. Joten nyt olisi varmaan paras aika aloittaa. Ei paras, nyt olisi hyvä aika aloittaa. Paras aika olisi ollut varmaan tossa kuukausi sitten. Okei, disclaimer. Kun mä sanon konmarittaa, niin mä en nyt tarvita silleen superkirjaimellisesti. Se nyt vaan hyvin yleistynyt käsite, mikä silleen kattaa sen, että mä yritän päästä eroon kaikesta niin kuin suht turhasta, mitä mulla on. Okei, mulla on yksi tämmönen pet peeve, mikä liittyy konmarittamiseen yleisestikin, tai oikeastaan kaksi. Ensimmäinen on se, että kun ihmiset niin kuin näsä viisastelee siitä, että mitä konmarittaminen on, että silleen, että kun sanotaan, että pitää luopua asioista, jotka ei tuota iloa, ja sitten on silleen, no luovuks mä tästä mun akkuparakoneesta, kun se ei tuota mulle iloa, mutta kyllähän sillä saa reikiä tonne seinään, niin sitten voi korjailla asioita ja bla bla. Mutta siis pointtihan on varmaan enemmänkin se, että jos sulla ei olisi sitä akkuparakonetta, niin sit sä et voisi remppaa mitään, ja sit se ei tuottaisi sulle iloa, you know. Eli niinku, mun mielestä järkeä saa käyttää. Ja sitten se, että musta tuntuu, että ihmiset tosi usein niin kun, ne haluaa jotenkin elää vastuullisemmin tai olla niin kun, vähemmän sellaisia tavaranhaalijoita ja näin. Niin sitten ne tekee sen, että ne niin kun, luopuu kaikesta, mitä niillä on. Ne vaan niin kun, heittää kaiken roskeen ja sitten ehkä myöhemmin itkee perään. Voi kun tämä oli niin hieno tämä vaate ja näin, mutta siitä piti luopua, kun nyt elän tällaista parempaa elämää. Mutta silleen niin kun, oikeasti, jos sä oot jo hankkinut sen, niin kyllä se voi sulla olla. Mulla on itselläni täällä just silleen sellaisia esim. Rekvisiittiasioita, mitä mä harvemmin käytä, mutta sitten todennäköisesti aion pitää ne, koska sitten niistä saattaa olla hyötyä. Että niin kuin oman elämäntilanteen mukaan mun mielestä voi luopua ja olla luopumatta asioista. Että jotkut haluaa pitää valtavan kirjahyllyn, joillekin riittää, että siellä on ne pari, koska mä oon itse semmonen ihminen, että mä luen kirjan kerran. En varmaan ikinä koske siihen, mutta mä haluan pitää ne tietyt kirjat mun kirjahyllyssä, koska mun mielestä musta on ihana nähdä muiden ihmisten kirjahyllyä ja sitten miettiä, että millainen ihminen tää on, kun se lukee tällaisia kirjoja. Mä haluan niin kuin tavallaan viestiä mun omaa minäkuvaa sen kautta, että millaisia kirjoja mulla on myöskin. Mutta joo, aloitetaan. No niin, siinä on mun kaikki yläosat, kevyet takit ja sellaiset mekko-bodit, ymsyms-systeemit. Tästä lähtee. Mä aion siis jaotella nämä kyllä, ehkä ja ei kasoihin. Tänne jätessäkin menee kaikki ei-jutut. Ehkä jutut menee lattialle, kyllä jutut jää sänkyyn. Tehdään vaikka näin. Joo. Tämä on maailman epäkäytännöllisin vaate, mutta aivan ihana. Tämä on kyllä. Mulle lähetetään aika paljon vaatteita ilmaiseksi. Ne on yleensä sellaiset, että mä saan niinku ite valita. Jos mä löydät tarpeeksi niin jotain kivaa, niin en mä sitten ota. Ja näin. Joskus on kyllä tullut vaan sillä, että mä en edes tiedä, mitä sieltä on tullut. Ja sitten sit ne on ollut joko kivoa tai ei ollut kivoa. Että mä en ole nyt siis mikään tämmönen ekologisuuden kulmakivi huippu tai yhtään mikään tämmönen superlatiivi. Mulla on kyllä semmonen, että mä oon vähentänyt merkittävästi sitä, että niinku vaatteiden ostoja tällaisia. Ja mä oon aika tarkka nykyään mun vaatteiden ostamisen suhteen, koska mulla on aika semmoset tietyt rajat, mitä mä oon asettanut itselläni, niin mun on tosi helppo käydä shoppailemaan, koska mä tiedän, että mitkä asiat toimii mun vaatekaapissa ja näin. Mulla on esim. Täyskielto kaikkiin murrettuja värejä, oikeastaan pastelleja ja tämän tällaisia kohtaa, että mä ostan aika lailla vaan niin kuin jotain kirkkaita värejä. Mä aika pitkään bannasin mustan värin kokonaan. Keskimäärin mun on aika helppo olla kaupassa, koska mä skippaan kaiken mustan, kaiken murretun, kaikki tämmöiset maanläheiset sävyt, mitä niin kuin Suomi-kaupat varsinkin ihan pullollaan, niin mä löydän sieltä tosi helposti ne kaikki kirkkaat värit ja mä oon silleen, onko tää nyt kiva vai ei. Tämä on tämmönen ihana Marilyn Republikaani mekko. Tämä toimii ja pidän sen. Tää oli mulla viime Flowssa tämmönen raffel takki. Pidetään. Ihana tällaiset niinku napatanssian super rintsikat. Nämä ovat siis todella mukavat. Nämä on niinku aivan täydellisen kokoiset mulle. Ja nämä on hienot. Nää pysyy. The Infamous Dikini. Muistan kun laitoin näistä ekan kerran kuvan Insta ja pikkulapset tuli ulisemaan ihan hirveästi. Ja mä kävin myöhemmin itse lukemassa niitä kuvien kommentteja. Mä huomasin, että yksi, joka esitti pikkulasta, se oli oikeasti joku 30-vuotias nainen. Se oli vaan nyt vaihtanut sen niin kuin nimimerkin takaisin niin kuin, ja profiilin niin kuin oikeaan sellaiseen. Joten hyvät menot sulla, terkkuja. Se pysyy. Tää oli taas tämmönen, että mä sain kaupasta valita erilaisia vaatteita. Tää on sitä tieri, että mä en todellakaan maksaisi tästä. Mut kun mulla on tää, niin tää on kiva. Tää on siis varmaan yksi hirveimmistä vaatteista, mitä mulla on. Mutta varmaan juuri siksi mulla on se. Tää on tämmönen
kesälle sopiva tämmönen jumpsuit-homma. Oli tää, mä olin Malesiassa lomalla, mulla oli tää päällä siellä. Tää oli ihan hyvä sellaiseen. Mut mulla on jotenkin tällaisten jumpsuitten kanssa nykyään semmonen, että mä en oikein osaa olla tällaisten kanssa. Musta tuntuu, että mun niinku tukka ei mene yhtään sillä niinku muodoltaan tällaisten asioiden kanssa. Musta tuntuu, että mulla pitäisi olla semmonen pitkä ja kiharan liehuva asia, tukka, laite, että tää näyttää syöltä. Tää on myös... Tää on kuulostaa tätä. Siis mä oon päärynä valtavalla, mulla on niinku aivan valtava perse, tai siis niinku valkoisella mittapuulla valtava perse. Ja sit mulla ei tyyli yhtään tissejä. Niin mulla on hirveä ongelma ostaa niinku tämmösiä kaksosaisia vaatteita, mitä myydään niinku yhdessä paketissa. Ja sit niinku tällaisia kaikkia koko vartaloittuja, kun mä en niinku tiedä, pitäisikö mun ottaa se mun niinku perseen perusteella vai minkä perusteella. Oliko mä L, S vai M, koska L on niinku, että et mun perse kyllä menee siihen, mut sit se roikkuu tästä ylhäältä. S on silleen, että se on niinku nafti tästä, mut sit mun perse ei todennäköisesti mene siitä läpi. Ja M on vähän semmonen, että on mahdollista, että se on just hyvä, tai sit se on niinku just molempiin suuntiin vähän huono. Niin mä oon ottanut tän koossa 40, ja tää on vähän liian iso. Mä oon pitänyt sitä kerran, ja mulla oli vähän epämukava olo, joten tää menkö ihan suorilta käsin tonne, ei. Ei lootaa. Yksi mun suurimmista haaveista niinku vaatetuksen suhteen olisi omistaa tämmönen perus biker nahkatakki kaikissa sateenkaaren väreissä. Kyllä. Tää on vähän ärsyttävä, koska siis tää on aivan ihana, niin kuin tää hiha ja kaikki. Mut siis tää sävy on tämmönen todella outo mulle. Mä en oikein tiedä niinku minkäkaan. Mulla pitäisi olla varmaan tyyliin musta tai blondi perukki tai jotain, että tää menis niinku kunnolla. Siis kun mullahan nyt, kun mulla on ollut tää oranssitukka, ja mulla on ollut hirveen vaikeeta laittaa mitään tiettyjä meikkejä tai vaatteita, koska musta tuntuu, että tää oranssitukka sotii sen kanssa tosi paljon. Ja mulla ei ollut yhtään semmonen mikään perukkiolo viime aikoina, joten mä oon nyt sillai ns. Jättänyt osan asioista niin kun täysin sikseen, koska se ei vaan mene mun tukankaan. Että pitää varmaan hankkia joku tämmönen blondi tai joku perukki. Jos joku on seurannut mua mun blogin ajolta, niin ne muistaa, että mulla oli projektina löytää täydellinen valkoinen blazeri. Ja tää oli jostain virolaisesta mestasta. Ja Okei, mä olin niinku just sanomassa, että blazerissa se ongelma, että jos ne ei istu hyvin, niin sit ne ei todellakaan näytä kivalta. Mut mä en niinku... Nyt kun mä katon itteeni tästä, niin... Mä en tiedä, vihaanko mä tätä. Tää on kuitenkin niinku 38, mikä on sillai... Mulle aika... nafti koko, mutta tässä on silti jotain sellaista hämystä. Mä laitan tän tänne ehkä boksiin. No niin, kun taas sit siis tää on joku Zaran vanha blazeri. Tää on tätä mun kiellettyä murrettua väriä. Mutta sit tässä on aivan täydellinen istuvuus. Tää on niinku just nafti täältä olkapäistä ja kaikkialta. Tää on niinku ihan kuin tehty mulle. Joten tämä pysyy aina ja ikuisesti. Ja tästä ei oo ikinä tullut ryppyä, vaikka mä oon ostanut tän joskus niinku oikeesti varmaan, en tiedä kuinka monta vuotta sitten, mutta tää on niinku kertaakaan silitetty. Ja mä oon niinku rymynnyt tää päällä vaikka missä. Siis muistatteko, kun oli se semmonen ehkä kuukauden kestävä kausi, että tällaiset crop-hupparit, jotka niinku paljastaa bosat, tiettäkö, että se on niinku näin tässä. Näin. Tää oli niinku juttu. Mä oon tyhmin trendi. Tää on ehdoton ei. Tää on varmaan mun... yksi rakkaimmista vaatteista. Tää on siis tämmönen kondylooma crop takki asia. Mä oon ostanut tän Depopista. Se on siis säppi, missä on sellaisia vähän niinku kirppareita. Tai silleen, että ihmiset voi myydä omia vaatteita. Jollakin oli täällä oli semmonen niinku nettikauppa, joka oli just lopettamassa. Ja tää oli viimeinen kappale tätä, mitä se myi. Tää maksoi vaan joku 20. Jos tulis tulipalo ja mun kaikki vaatteet palas, niin tästä mä olisin varmaan eniten surullinen. Muistan, kun kaikki luuli, että nämä oli Snapchat-luurankoja. Tää on siis todella kiva, tämä takki. Mutta tää on XS-koko ja tää on siis vaan ainakin yhden kollian pieni mulle, niin tää ei ole mukava. Se menee pois. Jonnet ei muista, kun mulla oli joka kuvassa ja videossa tämä saksapaita. Tää on kyllä varmaan aikansa nähnyt vaikka. Kovin mukava olikin. Täällä on niinku...
tämän verran pois mentävää. Siis tässä on niinku tällaisissa asioista luopumisessa mun mielestä ärsyttävintä on se, kun mun pitää luopua niistä jotenkin sille järkevästi. Musta olisi ihanaa ja helppoa vaan heittää kaikki menee olla silleen fuck that. Mutta kun suurin osa noista on aivan käyttökelpoisia, niin voi myydä ja heittää jonnekin uffiboksiin ja näin. Tai niinku uffiboksi heittäminen vielä olisi helppoa, mutta sen myyminen. Mun piti laittaa tää body viime ruissiin, mutta mun perse oli liian iso. No niin, yläosat ja tällaiset on nytten säädetty, asetettu, lajiteltu. Mä en, siis mun puhekyky on täysin kadoksissa. Mutta täällä on yläosapino. Otetaan huomioon, että siellä alhaalla on tyynyjä. Se ei ole ihan noin korkea. Mutta niitä on paljon kuitenkin. Tässä näin on tämä ehkäpino, jonka katson sitten erikseen. Ja tässä on... olisiko ehkä tämmönen puolikas jätesäkki ja sitten yksi kokonainen. Ja seuraavaksi käymme alaosien kimppuun. Niitä on siellä selkeästi vähemmän. Tämä varmaan voisin veikata, että johtuu siitä, koska teen videoita, joten yleensä jos haluaa jotain uutta päälle pantavaa, niin jos ostaa kautta hankkii yläosan, niin siitä on tavallaan enemmän hyötyä, koska se näkyy myös videoilla, kun taas jos mä ostaisin pelkkiä housuja, hameita ja tällaisia, niin se ei näy videoilla. Tää on tää mun ikuisuusongelma. Mä aina ostan tällaisia ihania liehuhousuja ja sitten mä joutuisin pitää jotain tällaisia miljoonan sentin korkoja, että nää ei hankais maata, nää lahkeet. Tämä on usein ongelma. En tiedä miksi. Vaatteita tehdään vain huippumalleille ja amazoneille. Ja... nämä housut ovat todella mukavat ja leppoisat, mutta mulla on ollut ongelma valkoisten vaatteiden kanssa, että kun jostain syystä tuo meidän pesukone on tummentanut tosi monia mun valkoisia vaatteita, silleen, että ne on vähän semmosia tunkkasen harmahtavia, niin mä en niinku, niitä ei saa enää silläin epätunkkaisiksi. Joten tääkin on vähän ärsyttävää, että nämä on valkoiset housut, mutta nämä näyttää tosi niinku likasilta. Vaikka nää ei oo. Joten mä sillain niinku tavallaan välttelen näiden käyttöä. Nää on niinku malliltaan todella hyvät ja nää on todella mukavat. Mutta no, on mulla kyllä muitakin noita tollasia tunkkasen värisiä valkoisia vaatteita ihan silleen liian johdosta, joten menkö tonne ehkä. Siis nämä nahkahousut, nämä ovat sauna. Mutta siis nää kyllä menee mulle hyvin tiukkaa, mutta on aika sillain niinku edustushommia tiedossa, jos nämä minulla jalassa on. Kerran kyllä menin sushille kaverin kanssa nämä jalassa ja olihan se aika. Mulla on toinenkin tarjonnut tosta pesukoneesta. Siis mulla oli semmoset valkoiset alushousut, mitkä mä laitoin valkopyykkiin sinne koneeseen. Ne tuli takas semmosina tumman harmaina. Paitsi se, tietäkö siellä sisällä se semmonen erillinen kangaskaistale, mikä on siinä toosan kohdalla. Se oli aivan vitivalkoinen. Ainoastaan se kaikki muu siinä ympärillä. Varmaan se joku tekokuitu tai tämmönen imasee sieltä sen kaiken lian tai värin tai mitä ikinä. Se toosalappu siellä oli vitivalkoinen, kaikki muu oli tummaharmaata. Sitten kerran mä laitoin mun semmosen keltaisen farkkutakin samaan pyykkikorin kuin se, ne samat alushousut. Ja tällä kertaa se vitivalkoisena läpi ajan pysynyt toosakaistalle. Se oli nyt muuttunut keltaiseksi. Mä en ymmärrä pyykinpesusta yhtään mitään. Nää on niinku niitä vaatekappaleita, mitä mä tuun kattoo sit myöhemmin. Mitäköhän helvettiä mä oon ajatellut. Mutta jos sä et katso sun menneitä asuvalintoja tolla mielellä, niin mun mielestä sä et oo pitänyt tarpeeksi hauskaa elämässä. Nää on varmaan yhdet mun lempihousuista. Näissä on tällaiset aika ramba lahkeet. Näissä on vaan se ongelma, että nää ei oikein... nää on jotenkin tämän tyyliset, että näiden kanssa on tosi vaikea yhdistää mitään kenkiä, niinku semmosia mukavia kenkiä, että niinku korkojen kanssa menee, mutta mulla ei ole mitään semmosia mega mukavia korkoja, että jos haluaisi olla niinku tällainen hurvittelija, niin sitten siihen tarttisi kyllä jonkun semmosen edustussandaalin, sanotaanko. Näissä on tällaiset blowjob-polvet tullut, tää kangaskaistalle on täällä mennyt tällaiseksi, joten nää menee kyllä poistoon. Ellei. Näistä kyllä saisi ehkä farkkusortsit. En ole kyllä farkkusortsi-ihminen enkä niin kuin osaa tehdä sellaisia, joten... siis mulla on vähän se ongelma sellaisten tosi lyhyiden shortsien kanssa. Esim. Niin kuin nää. Kun siis mä tiedän, että se on aivan normaali,
Mut mä en vaan kestä sitä, kun on tällaiset shortsit jalassa, mitkä niinku... Kattokaa, kun tuossa on tossa ja reidet tulee tuolta. Niin sit kun sä istahat ja sun niinku reidet leviää silleen niinku viisinkertaiseksi. Tosi semmonen, että hieroo tuolta alapäästä silleen ihan väärällä tavalla. Kyllä niille niinku näilläkin housuilla on aina tietty näille päivinä oma semmonen asemansa. Näistä mä kyllä tykkäsin silloin, kun mä olin fitness muija. Mä olin aivan niinku fitissä kunnossa, mutta nyt ei ole liikunta maistunut, vaan kaikenlainen muu ruoka ja juoma ja rasva. Ehkä mä elättelen toiveet, että musta kyllä tulee vielä semmoinen ihminen, vaikka ei tuliskaan, niin käytin noita kyllä viimeksi niin tyyliin 2 viikkoa sitten, joten koska siis pahin virhe, mitä ihminen voi tehdä, on niin kuin pitää ja varsinkin ostaa vaatteita sille mille, että nää on tosi hyvät sit, kun mä laihdun. Rokkipi mun nahkahame. Tää on just tämmönen, että virverostia on kuunneltu. Pistän ton ehkään. Kyllä nyt yksi musta nahkahame olisi hyvä olla. Täällä on myös tämmönen punainen versio, mikä on tosi kiva, mutta tääkin, mä en oikein tiennyt tän kaupan niinku koko skaalaa, niin mä otin tän koossa 40, joka oli kyllä vähän liian iso. Mä ehkä vielä sovitan kerran ja siis no, let's face it, mä en niinku todellakaan tuu sovittaa yhtään mitään. Tääkin on yksi mun aivan lempivaatteista. Siis nää on aivan uskomattoman mukavat. Näillä voi sitten heiluttaa persettä festivaaleilla. Mä niinku aina romantisoin tätä materiaalia, mut kyllähän tää näyttää aivan helvetin hirveältä, joten... Kyllä mä alkaa väsyttää. Mutta seuraavaksi on hatut ja asusteet, laukut. Tän tällaiset. Mä rakastan hattuja. Mun mielestä ne tuo sellaista sopivaa volyymia niinku tähän pään kohdalle, varsinkin jos sukka on lättänä, on huono hiuspäivä tai yhtään mitään. Tai niinku mulla on tosi usein silleen alaston olo, tai musta tuntuu, että asu ei ole tarpeeksi hyvä, jos siinä on hattua, koska mä itse tämmönen lättänä tukka ja näin, niin enkä mä eikä nähdä vaivaa, niin hattu on yleensä helpompi. Tää oli pitkään yksi mun lempihatuista. Tää on siis Japanista ostettu, mutta tässä on siis se ongelma, että tää on mun mielestä aivan valtava. Jotenkin niinku silleen huonolla tavalla. Tää on kyllä ihan ok perukkien kanssa, mutta ai että tätä on kyllä pingotettu aikoinaan. Tästä en kuitenkaan luovu. Tässä kruunus oli aikoinaan roikkumassa sellaisia kolikoita, mutta ne on kaikki hävinnyt. Kun tää toimii, niin sit tää toimii ja mä haluan pitää sen. Tää on mun lempikesähattu. Ja se näkyy, tää on niinku aivan paskane. Mutta tää on hyvä, kun haluaa pitää hiukset kiinni, mutta sitten mä jotenkin niin semmonen kaljuntuva hiusraja, niin sitten tää peittää sen silleen sopivasti. Tämä on itse asiassa mun entisen kämppiksen lippis. Mä en siis voi sietää tällaisia suoria lippoja. En sitten yhtään. Joo, tää ei ole kyllä mun juttu, mutta tää ei ole myöskään mun lippis, joten mä en varmaan voi tehdä tälle mitään. Mä laitan sen tonne ja kysyn tältä mun ystävältä, että haluuko hän sen takaisin. Tää on näitä tällaisia kirppislöytöjä. Välillä kun haluaa olla näyttävä ilmestys, niin... Tää on just semmonen. Mä en muuten tiedä, miten isopäiselle ihmiselle tää on nyöri on tehty, koska tää vaan niinku roikkuu tässä. Mulla on aika monen heltta saanut rouvalla olla, joka tän on alun perin päässään pitänyt. Mut joo, tää on just tällaista, mitä mä meinaan sillä rekvisiitalla. Mä en niinku ikinä pitäisi tällaista arkena, mutta silleen... Mä en nyt aio kuitenkaan heittää tätä menee ihan vaan, koska välillä on semmonen olo, että haluu johonkin kuvaan vähän niinku näpsäyttää. Yksi asia, mikä on turhauttavaa kaikissa PR- ja tällaisissa hommis, on se, että mä saan aina ihan hirveen kasan niinku kangaskasseja. Ei välttämättä silleen, että ne antaa vaan sen kangaskassin, vaan siellä sisällä on jotain. Ja se jokin saattaa olla sellaista, mitä mä haluan, niin mä yleensä otan sen pussukan, koska niinku goodiebagit on kivoja. Sieltä saa yleensä ruokaa ja mausteita ja kaikkea jännää. Mut sit se tulee niinku tosi usein kangaskassissa, mikä on niinku todella tuhlailevaa, koska mä nyt niinku jaottelin mun kangaskassit silleen, että tässä on sellaiset, mitkä on kivoja. YKK4VQ. Tässä on 6 kangaskassia, mikä on sekin hyvin paljon, ei kukaan tarvitse 6 kangaskassia. Mutta ne nyt on, niin ne olkoot. Mä en ole muutenkaan mikään kangaskassi-ihminen suoranaisesti. Niin, nää vähän tällaisia, että no, ei näet nyt poiskaan viitti heittää, mutta ne on tosi sellaisia, että ei tollaista niinku viitti mihinkään uffinlootaankaan heittää, koska kuka ostaa jonkun random mediatalon kangaskassi. No, et vois kai käyttää jonain niinku pyyhinliinoina ja tällaisina, että niille tulisi edes jokin käyttö, mutta tuntuu silti kovin tuhlailevalta. No niin, ja nytten konmaritetaan tämä viimeinen osuus, eli kengät. Siis mullahan on hirveä dilemma silleen, että
Mulla on täällä tämmösiä korkkareita. Mun mielestä korkkarit on ihania, mutta mä en ikinä ensinnäkään käy missään, missä mä käyttäisin korkkareita niinku tämmösissä lutkailujuhlissa tai mitään tällaista. Ja vaikka kävisin, niin sit mä oon silleen nykyään niin vanha ja mukavuuden haluun, että mä en vaan halua pitää korkkareita. Luojalle kiitos tämmöisestä athleisure-vuodista, että niinku lenkkareita saa pitää ja pitääkin pitää. Nää on tässä niinku sarjassamme epämukavaa paskaa, mutta jos mä haluan olla semmonen seksi Thanos kossaja, niin nää sitten vois olla. Itse asiassa on semmonen mekko, mihin nää sopii täydellisesti. Ja se mekko on odottanut tuolla kaapissa oikeesti kohta varmaan 2 vuotta. Milloin joku haluaisi järjestää jonkun paskan blogigaalan tai jotain, haloo. Että se odottelee sitten sitä nämä siellä. Siis mun ihan maailman lempi sandaalit. Mulla on näitä niin kuin kaikissa tulen väreissä. Nämä ovat käyttistä, koska sandaalejahan ei voi olla liikaa. Tai siis voi olla, mutta ei tämmösiä lämpimän sävyisiä sandaaleja. Nämä on tämmöset niin kuin sukkakengit, jotka on niin nähnyt oikeasti elämää ja maata ja maisemia. Siis ne on aivan paskaset. Mä oon siis joskus jossain juhannusreiveissä rymynyt jossain keskellä, ei keskellä Tukholman metsää. Okei, se oli keskellä Tukholman metsää, mutta se oli aivan täysin poissa Tukholmasta, tiettähän. Ja siis mun lifehack-vinkki, jos teillä on tämmösiä kankaisia kenkiä, menette rymyämään jonnekin, missä on kosteita, laittakaa muovipussi sinne niin kuin sukan ja sen kengän väliin. Siis mulla oli hyvin iloista, vaikka kengät olivat märät. Ja sitten mun current favorite One Piece lenkkarit, nää on siis jotain One Piece-mallista, on ihan vitun hirveet, eli hienot, eli just sitä, että noin 3 vuoden päästä katselen näitä samoilla silmillä, millä nyt katselen noita Jeffrey Campbell-litoja. Tää on just sellaista videomateriaalia, mitä laitetaan semmoiseen dokumenttiin ylikulutuksesta sitten, kun maailma on tuhoutunut ja katsellaan, että miten ihmiset voivat käyttäytyä näin. Niin mä olen siellä sitten siinä kompilaatiossa mukana. Nää on varmaan yhdet mun lempikengistä ikinä. Tällaiset PVC-saapikkaat, jossa on just oikea määrä korkoa silleen, että näyttää semmoselta dominoivalta, mutta myös siltä, että kelpaa käydä lenkillä. Tällaiset perusmustat korot, jotka on suutarin tarpeessa. Mä siis en ymmärrä, miksi Suomessa myydään näin paljon tämmösiä samettisia kenkiä, korkokenkiä varsinkin. Mun mielestä tämä sametti on aivan hirveä materiaali, se ei toimi Suomen säässä yhtään. Mä ostin nää vaan siksi, koska mä tarvitsin jotkut mustat korot. Ja nää sattu olemaan ekat semmoset hyvät, mitä mä löysin. Mun lempit semmoset mustat korot oli H&M:ltä, niissä oli pikkusen platoa täällä. Ja mun reidet näytti tosi hyviltä niissä. Ja muistan kerran mä lähdin baarista kotiin. Ja mä vaihoin mukavammat kengät jalkaa. Mä laitoin ne muovipussiin ne mun korot. Ja sit kun mä heräsin aamulla, mä huomasin, että mulla ei ollut niitä korkoa. Mulla oli vaan se muovipussi, jossa oli niinku reikä siellä pohjassa. Tämä on siellä niinku Hannu ja Kerttu tiputella mun kenkiä pitkin Helsinkiä. Mulla ei ollut varaa niihin Marimekon ihan vitu hienoihin, niihin sinisiin, tämän tyylisiin, niin sitten mä ostin jotkut tällaiset halpisversiot, jotka eivät ole hirveän mukavat, mutta ihan ok semmoiseen lyhyen meno- ja meisselöintiin. Joten mä pidän nää nyt tällä esteettisestä syistä mukana. Mä haluaisin niinku kuvauttaa nää tyyliä pari kertaa. Mulla on tosi paljon tällaisia vaatteita, että mä haluan ottaa niistä niinku jotkut asukuvat. Yeah, that's it. Asialliset, mut ei kuitenkaan liian asialliset. Oikeastaan nämä on aika tällaiset domina-huolakengät. Näissä on kyllä vähän liikaa korkoa tällaiseksi. Niin kun, nää näyttää mun mielestä tosi arkisilta sillai tästä kohtaa. Mut sit näissä on vähän liikaa tätä korkoa. Niin näitä en kyllä ole jalkaani laittamassa. Nämä on ihan helvetin jees. Ei mitenkään mega mukavat, mutta semmosis muutaman tunnin kestävissä tilaisuuksissa oikein nice. Ja sitten välillä mun varvas saattaa hiertää, tai niinku mun pikkuvarvas saattaa hiertää tuolta yhdestä nurkasta, niin sit mä vaan työnnän sen tuolta niinku ulos silleen Naomi Smalls -tyylillä. Mutta nää on ihan helvetin hienot. Mä pidän näistä. Ja mä olen myös käyttänytkin noita. Tässä on niinku täydellistä kenkämuotoilua. Pieni korko, näyttävä ulkokuori kuitenkin. Silleen, että minulla on mukavaa, mutta muilla ei välttämättä ole. Nää on niinku tällaista Harry Stylesin monot. Nää oli niinku joskus mun maailman lempikengät ja nää on edelleen maailman mukavimmat kengät. Siis mä muistan, kun mä sain nää kengät. Ja mä olin just niin helvetin iso Lady Gaga-fani silloin, tässä olen edelleen, mutta niinku silloin varsinkin se oli just sitä aikaa, kun Born This Way oli tullut ulos. Ja mä niinku elin sellaista government hooker-fantasiaa. Näin alas muistan, kun mä sain nää postista. Mä laitoin ne mun jalkaan. Mä olin yksin kotona, mä join viinipullon ja tanssin nää jalassa. Siis mä en ole ikinä ollut
niin, kuin niin iloinen jostain vaatteesta kuin, niin kuin näistä kengistä. Kun mä laitan näin jalkaan, niin mä oikeasti kukaan ei ole mua parempi ihminen oikeasti. Tässä on kyllä pile. Täällä on ei pile. Hei, mua ahistaa. Tuolla on tommonen pölypallo, mikä liikkuu itsekseen. Kattokaa. Siis se, no joo. Ja sitten tuossa on ehkä pile. Ja sitten, jos me täällä edistyttiin, saimme 3 pussia jätettä, tai siis myytävää kamaa ymsyms, pienen ehkä kasan ja hyvin ison kyllä kasan. Mutta joo, tuossa siinä oli pieni omaisuuden tynkä minulta, tai aika iso, koska mulla on aika paljon vaatteita, tai vaatteet ovat hyvin iso osa mun omaisuutta. Mut joo, toivottavasti pidit tästä videosta, tai tämä oli mielenkiintoinen tarinat vaatteiden takaa ymsyms. Ja muista tilaa mun kanava ja pistä se kellonkuva sieltä, paina sitä, niin saat aina ilmoitukset uusista videoista. Muista seuraa mun somes, kaikki tää peruslitania, you know it. Ei mulla muuta. Nähdään taas, moro! Lighten up, it's just fashion, it's fashion, fashion.